Tästä tykkäätte. Minä ajattelin, että minä liityn tuonne voimistelukerhoon. Minä menen yliopistojoukkueeseen. Minulla hyvä matikkapää oli. Ja nyt mitä juon? Saanut veren siirrosta. Minä olen erittäin taipuisa. Mä ajattelin, että mä voisin mennä. Minä voisin mennä vaikka tuonne, mikä tämä on, Pietarin tanssiakademia. Siellä ole hyvä opetus. Niin, siellä lahjakas, minä voisin siellä menestyä. Ei ole, minulla vaan pikku puute on, 20 senttiä liika lyhyt jalkaa. On, joo. Kädet on myös lyhkäiset. Mutta haetaanko se? Se pitää olla taipuissa. Minulla hyvin taipuissa selkä on. Minulla ei ole kuin 20 senttiä varpaan kärjet sormen kärjistä. Minulla olen kyllä aineesta. Voisi olla minä. Voisin olla 5 vuotta treenata siellä yliopiston. Pietarin yliopistossa. Sitten minä olisin hyvin taipuisa ja ostava kaveri. Voisin esiintyä. Siellä on hienot opetusmetodit. On. Siellä voidaan sinut prässätä, jolle sinä taivon muuten, niin panemme sinut prässiin. Kyllä siihen vähän laitamme koko porukka päälle istumaan ja siitä rupeaa litistymään. Minä luulen, että minusta tulee hyvin litteä. Että minä vähän olen pallo maha, mutta kohta minä olen aika litteä. Sitten on hyvä taipua, on joustava kuin lehti. Luulen, että minä nyt ala voimistelemaan, koska sitten minä vielä ehtiä. Minä voi 80 olla, minä huipullaan. Niin, lopetan tämän treenaamisen, tämmöinen voimannosto. Ei ole kyllä, ei ole hyvä, ei tule joustava. Liian jäykkä on selkä ja jalka on liian jäykkä. Ei ole kiva olla, ei pääse ylös.